No, nyt katsotaan kuin meidän käy. Jääkö ne aitojen sisäpuolelle vai menneekö ne ulkopuolelle? Tai ylipäätään jääkö ne edes syömään vai ketkeekö ne uukkarit ja painuu takaisin navettaan, mikä on kaiken todennäköisin vaihtoehto. Käydään tsekkaamassa, että jes, tämmönen on, ei kun pois. Ja nää vanhat ja viisaat lehmät, ei niitä paljon hetkata. No, sieltä joku hupelo tullo. Toivottavasti muistavat katsoa, että siellä on aita jossain kohin vastassa. Häkikikku. Kun olisi ollut vähän pilvisempi keli, mielellään vesisatteinen keli, niin olisi ollut vielä parempi. No, se. Lehmät on sitä mieltä, että ei aiheuta toimenpiteitä. Tää on nähty, mennään pois. Toisaalta parempi näin, että eivät riehu ja eivät pöhköyksissään juokse sitten aitojen läpi. Helpompi näin puoli. Mikään muu ärsytä niin paljon kuin se, että ne painaa aitolosta läpi jonnekin inariin asti. Tässä on vielä, tälle kello on 12 kohta, niin puolen päivän aikaan pikkusen varjo. Sitten se alkaa kääntyä auringon puolelle, kun se aurinko menee tuonne tuvan taakse, eli navetan taakse, eli paistamaan tuolta. Sitten kääntyy varjot pois.